Moi. No? Kuule, nyt sun autossa on tosi kestävä pakoputki. Se on Muflex-laatua. Kiitti. Osaa se. Miksi Trestonilla on niin monta laatikkoväriä? Värit helpottavat tuotteiden koodausta ja tuovat eloa varastoon. Treston, johtava kotimainen laatikkovalmistaja ammattilaisille. Osaset Lahdessa. Varaosa-ekspertti ykkösvaraosat. Elimäen varaosa, Orimattilan akku ja varaosa. Kymen varaosahalli Kouvola. Kuusaan autotarvike. They paid you a million. No way. Now there are some things I wouldn't do for any amount of money. Not me. For a million bucks I'd kill myself. But you'd be dead. Yeah, but I'd be a millionaire. But what difference would it make you be dead? You just don't get it, do you?